kovalaakaisia myöskin. Patterson tuosta pointilta tulee veto ja sinne kiekko painuu ja Dylan Cassens painaa kiekon reppuun. Kyllä tämä Kanadan ylivoima on se hirvittävän kovaa. Kätisyydet tuossa käyvät yhteen. Severson tarjoilee sinne ja Matt Marshall ja suora veto ja Kanada johtaa finaalia. Ja siitä Granlund käyttää nopeasti Lehtoselle. Lehtonen paukuttaa eteen sieltä ja nyt on työ ja siellä lepää! Cylinderin selän takana sieltä kun Kanadan maalivahti ei millään ennätä tuohon takaisin Granlundille ja Granlund. Mikä veto! Aivan yläpeltiin! Suomi johtaa 2-1 Lehtonen Granlundille ja mikä tälli! Yhlommikko vielä aloituksessa ja Lammikko hoitava kiekko, niin sieltä lähtee, ja siellä on! Tuleeko ratkaisu? Tomkins on laitettu ylivoimaisen tehtävän eteen tuolla Kanadan maalilla. Ja auta armias, kun vuorostaan seuraavan kerran helähtää aivan yläkatossa. Oikein todella omissa kotikisoissa 9 kertaa kotikisoissa, kun pelataan, niin Suomi on voitossa kiinni. Marshall pääsee vielä nousuun, jättää siihen loistavasti ja sieltä tulee kavennus. Siitä tulee pikkuisen nyt sellainen onnenkantavoinenkin, kun Suomen 3 pelaajaa, kaikki ovat siellä maalin. Suomi peittää syötölin, että Marshall nousee väkisin maalille ja siellä on. Oi herra, paratkoon tätä Kanadan joukkuetta. Kyllä tässä on hirmuinen draama tässä pelissä. Tomkins menyy hienoon jalkatorjuntaan ja ylivoima jatkuu edelleenkin. Heiskanen pitää kiekon hyökkäisellä, minuutti vielä jäljellä. Heiskanen, Granlund ja nyt väsyttäkää se 3 maalia ja Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Ja kuka lyö? Kuka lyö? Kuka lyö? Sakari Manninen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen ja vielä kerran nauttikaa koko Suomi, sieltä se tulee. Matt Tomkinsin ohi ja sitten vain varusteet pyyntiin. Suomen jääkiekkoistarjan Suomen mestaruus ja sieltä lähtee ja näin Valtteri Vilppula nostaa sen pokaali sinne ja sitten alkaa se yleinen taputteluseremonia. Taputtakaa nyt pojat kaikki.